5, 4, 3, 2, 1 ja 120. Vasen eri miinus, yli keskeltä, 100. Nyppy keskeltä 1, oikea eri, 7. Oikea helppo. Jatkuu nyppy oikea laita, 2, tosi lyhyt vasen helppo. Jatkuu nyppy vähän oikealta, 3, vasen täys miinus. Jatkuu nyppy keskeltä täys, 120. Lyhyt oikea nopea plus. 8. Vasen eri plus pitkä, pidä 2 oikea eri. 5. Nyppy vasemmalta keskelle, 3. Lyhyt vasen helppo yli sisältä, jätä. Jatkuu vasen eri. 7. Nyppy vasen laita, 3. Tosi lyhyt oikea helppo plus. Jatkuu pitkä nyppy keskeltä, 3. Lyhyt vasen täys miinus yli keskeltä. 7. Lyhyt oikea helppo. 5. Lyhyt vasen helppo. 8. Oikea eri, pirun pitkä. Jatkuu lyhyt vasen, pidä 8, oikea nopea plus. Siis lyhyt vasen, pidä 8, oikea nopea plus, risteys. 7. Nyppy vähän oikealta, 1, lyhyt vasen eri. Ja oikea eri plus. Jatkuu nyppy täys. 7, vasen K miinus, pitkä. 5. Nyppy keskeltä 1, oikea K, pitkä aukee. 8. Vasen täys miinus pitkä, jatkuu nyppy täys, 150. Vasen täys, jatkuu oikea täys, 5. Nyppy vasen laita 2, tosi lyhyt oikea helppo plus. Jatkuu nyppy täys, 100. Lyhyt vasen, pidä ja oikea täys miinus yli, 8. Nyppy vasen laita helppo. Jatkuu oikea täys, 5. Lyhyt oikea K plus, pidä ja vasen eri plus. Pitkä, 100. Nyppy vähän vasemmalta 2. Siis nyppy vähän vasemmalta 2, oikea eri plus. Pidä 3, vasen nopea. Varo, pitkä. Ja lyhyt oikea eri. Jatkuu nyppy täys, 5. Vasen täys, 300. Hyvin tulee. Vasen täys, jatkuu nyppy. Sido vähän, 250. Hain nyppy vähän oikealta, jatkuu pitkä oikea helppo plus yli sisältä. 5. Vasen eri plus pitkä. Jatkuu vasen täys yli, 8. Nyppy täys, 8. Hae vähän oikea laita täys, 100. Nyppy vasen laita täys, 100. Oikea täys miinus, 100. Nyppy vähän oikealta ja lyhyt vasen helppo plus, 100. Hidas sikaani vasemmalta, varo. Jatkuu nyppy täys ja oikea täys, pitkä, 150. Nyppy vähän vasemmalta täys, 120. Oikea helppo plus. Jatkuu nyppy ja oikea täys, pidä ja vasen täys miinus, pidä. 5. Tosi lyhyt oikea helppo, jätä. 7. Oikea K risteys. Aukee. Jatkuu pitkä nyppy keskeltä 3, vasen helppo. Jatkuu nyppy vasenlaita 3, oikea helppo, pirun pitkä, aukee, pidä. Jatkuu nyppy oikealaita 3, lyhyt vasen eri miinus, 5. Nyppy täys, 4. Oikea vasen täys, 120. Nyppy oikealaita 7, vasen nopea pyöreä risteys.